No niin, tervehdys, hyvät naiset ja herrat siellä. Ruudun toisella puolella se on Tikru Kakkonen taas linjoilla, vaikka vähän eilen peloteltiinkin, mutta pelataan taas Witcher 2. Ja jos vähän kuulostan vaisulta, niin heräsin juuri vähän aikaa sitten, mutta eiköhän tässä nyt pelausta vähän tulee jotain. Ja tosiaan tajusin, että level appejahan on tullut muutama jo tässä. Muutama, ja voitais sinne laittaa. Mitenköhän tää toimii nykyään? Tää on vähän erinäköinen. Okei. No varmaan tää kannattais ottaa, eli siis niinku Vitality. Niinku, mitäs tää nyt on siis? Hettiä lisää. Joo. Onks me nyt niinku kolme noita? Dagger throwing. Ei me nyt varmaan sellaista. Otetaan siihen. Ja siihen. Ja. Otetaan tähän toinen varmaankin. Noin. Joo. Joo, eiköhän ne varmaan ollut siinä. Come on already. Joo, ja tosiaan oli äänet vieläkin. Your witch's ass is gonna have to get wet. Jump. Vieläkin ihan liian kovalla, mä en oikeesti ymmärrä miten se voi vielä olla, mutta mä laitoin just äsken vielä alemmas täällä, eli nää on ihan niinku kohta rupee olemaan minimissä, että mä en oikein tiedä, että jos vieläkin on mukavasti liian kovalla, että miten on mahdollista. Witcher, we're waiting. Mutta jatketaanpas sitten tarinaa, eli me paettiin sieltä. Come on already. Sieltä kaupungista, mikäs kaupunki se oli. No mutta kuitenkin. Paettiin sieltä, nyt ollaan täällä näin. Trissin ja Vernonin kanssa. The port's blocked. Some merchants have been held up for months. What about roads through the forest? Yulveth rules the forest. Otetaan sieltä kaikki mitä pystytään talteen, kun sä oot. How goes it, Witcher? How goes it, Witcher? Joo. Let's move. Juu. Hätähousut. Kiskastaan save siihen. Where are we? In a forest? Very funny. But who does it belong to? Yorveth, maybe? I know more about the Pontar Valley than you think. For instance, I know that Foltest stole this land from Demavend a few years back. Joo, en tosiaan kyllä tiedä, että kuinka pitkä peli tämä on, että... Hear that? I smell an elf. Elf. Niin, en kyllä tiedä, että kuinka pitkä pelailu tulee olemaan. Mutta musta vähän tuntuu, että tää ei ihan lyhyimmästä päästä tule olemaan. Siinä on pillipiipari. That's Vernon Roach, Special Forces Commander for the last 4 years. Servant of the Temerian King. Responsible for the pacification of the Mahakaman foothills. Hunter of elves, murderer of women and children. Twice decorated for valor on the field of battle. Yorveth, a regular son of a whore. I've long awaited our meeting. Laid plans, set traps.
And now you appear in my forest of your own volition. You aided the man who slew my king. King or beggar, what's the difference? One dwan less. We need to take him alive. We need him alive. Know any useful spells? Get his attention. I need to focus. I'll try. Climb down and we'll finish this. I await. Ha! You're a man without honor, Vernon Roach. An insect I'll not duel, but one that I will crush. Seems like you spout the same old elven drivel. What do you mean, Witcher? I've seen your kind before. Proud and shy, sneaking around forests. Helpless, yet masking that with acts of increasing cruelty. I helped kill Roach's king. You call that helpless? Or would you call me a terrorist? No one will grant us our freedom, Witcher. We must win it for ourselves. You're just another old elf in a young elf's skin, using clever words to mask an obvious truth. Obvious, you say? This is not about race or freedom, or even vengeance. You're here because someone powerful told you to be. Someone who's using you. They may wear a crown, carry a magic wand, or even lead a guild. But be sure of this. It's not about your freedom, your rights, or your ears. Nilfgaard plowed you once. Now someone new does. Am I wrong? Those times are gone. No one will ever use the Squirtal again. Who are you addressing? Me? Yourself? Or the archers in those shrubs? Triss, now! Nanya Huti. Ei. Just tulin sanomassa, että Triss, mistä sulle maksetaan, mutta näköjään tuosta. Elfit on vähän kujalla. Triss, are you alright? Bot. You should have charmed the archers. They're coming. Geralt, the spell's still working. Stay close. Save is here, someone there. Triss is spent, so no more butterflies. Let's get the fuck out of here. Okay. Back to the boat. There's even more of them that way. We must fight our way toward Flotsam. Get your hands off my ass. Aileron! Who did you think it was? I'm not a sack of flour, one of the commanders. I'm a woman. I noticed. Okei, okay, eli tuleeks te vaan takapäin vai? Okei, okay, holding a lovely arms. Not mine. Eleven! Come on, let's go. Stop shaking. No, mitä helvettiä, miksi se osu siitä? No niin. Okei, okay, sieltä tulee. Mitenköhän mä edes painoin vahingossa, tuli tollanen hieno. Hieno kierähdys. All I see are your boots. Where the hell is that trading post? Oi. Käytti vähän. I'm starting to think we'll make it. Witcherin magia. Triss. Be quick. Give me a bit more magic. Just a little. Geralt, kill them now. No, ei täällä ole ketään tapettavaa. Sorry vaan. Squirtle attacking! Alarm! Squirrels! Squirrels. There's a mage among them! Ready yourselves! Okei, no niin, nyt tuli. Mä pysytän täällä. Tää ilmeisesti suojaa. Jouskari pojilta, no niin, mikä me turvaan päästy. You know each other? Rather well. But he has amnesia. I actually took the Witcher by surprise when I killed Foltest. Fear not, Elf. I know Geralt. I know his weakness.
My only weakness. Too many spells at once. You can die from that. See that? Yeah, the Kingslayer and Yorvith. You all in one piece? Who are you? I'm a witcher. Emiavar Emrys, spice merchant. A trader? In spices. Uh-huh. And the woman? My good man, we barely escaped death. Be so kind as to tell us where we might get some rest. We'll explain everything later. Very well. Head for the market square. You might be in time for the execution. Some ne'er-do-wells are going to hang. A dwarf and some bard. There's also an inn and a brothel. Oh yeah, the brothel sounds especially interesting. Take care now. Kyllähän se kuulostaa. Spice merchant. Ja seiviä siihen. Did you say that? Squirrels are our very wolves. Joo, eli nyt päästiin ensimmäiseen kaupunkiin varmasti, mitä päästään tutkimaan ihan rauhassa. Otetaanpas leveli saman tien. Bad locked. Miksi mä en pääse sinne? En ymmärrä. Pitääks tää heittää kokonaan? Acquire level. En tiedä, vähän on mystinen. Nää on ilmeisesti vaan. Joo, tää ilmeisesti vaan kerrotaan näistä taitoista, niitä ei pysty, mutta jotenkin vähän outoa, että noitten mitenkään sinne pääsee. No eikä me varmaan. Dagger throwing ei kuosta hirveen tarpeelliselta. Vigor, sehän on siis ilmeisesti vähän niinku staminaa. Otetaan se vaikka siihen. Joo. What about Lurido? Where's the commandant when we need him? Save siihen. Quiet woman. Shut it yourself. Joo, te ilmeisesti lähette ihan eri suuntaan, ei tarvi enää teitä seurata. Lähetäänpäs. Blood flows wherever the witcher goes. Mitä sä nyt selit? Hello. Okei, sä et halua mulle jutella. Hello. Hi. What's it to me? Watch it, witcher. What's it to me? Mä varmaan pääsen. Welcome. I wouldn't want to know that about now. Donut. Eikä tähän aikaan mitä donitseja. No niin, no tietysti. Jotain ainakin. Tulee vaan aina mieleen. Sellaiset amerikkalaiset poliisit, jotka vetää siellä. No donitse. Welcome. Joo. Katsotaanpas vähän mappia, tosin tää ei oo ehkä ihan kaikkein selvin. Okei. Siis se on track guest. Eli siis siinä on meidän tehtävä, mitä seurataan. Tää on inn, eli boa, baari ja craftsman, joo. Mikä on toi sininen ympyrä on tossa? Okei. Siellä on joku tollanen arkku. Examine. It is hereby announced that rich reward has been set for killing a Chiron, the hated river beast. Okei. Siellä on ilmeisesti toi arkku sitten. Palkintona en tii. Terve. Oh no, I'm not talking to a freak. Wait a minute. Be off, or I'll call the guards. Helvetti. Tällaisia mukavia ihmisiä täällä näkyy heti. Heti tulee vastaan. Pyritään. Okei. Okay. Sinä siinä kyllä kattelit. Sori vaan, hyvä herra. Joopa joo. No,
eiköhän toi riitä. Seiviä taas. Turvallisen väliajoin. Bah, some hanging. A bunch of non-humans and a spy. Oh, thank you. I heard the spy's cowardly. You're a worldly man. Yeah. Think he'll shit himself? Don't even leave a tip. Suppose I have seen my shit. Wonder dead or alive, the elf Urveth, exceptionally ruthless commander of units of squirrels. Okei. Okay. Heidän nimi on täällä Orava. Oravat ei hirveän pelottava. Tai semmonen niin, nimi oli. Siinä on ilmeisesti sama. Ja no mennään tänne saman tien. Ilmeisesti jonkunlainen mestaus tai... Nää taitaa... Zoltan. Hei! Dandelion, my informer. Nähän on ykköset tuttuja. What's the plan? We improvise. No killing. We'll take care of this, Triss. Geralt! Geralt! Over here, help! Nähän nää pitää pelastaa. Nähän oli ykkösessä itseasiassa aika suuressa osassa, mutta siis pyörivät kyllä paljon. Pyörivät paljon koko ajan, eli tuttuja miehiä siellä, Kääpiö Zoltan ja Dandelion oli tämä bardi. Okei, okay. Find a way to free Dandelion and Zoltan. Sulle varmaan jutellaan. Okay. Step back, white one. Okei, okay, onko tässä jokaisessa tolleen? What's going on here? What are they going to hang for? They don't look dangerous. The charge is collusion with a Scoia'tael. Dandelion, an elven spy? The bard's hanging for debauchery. What? The sentence was he's to hang for debauchery. And a sentence is nothing to scoff at! Okei, okay, siis ilmeisesti jossain tässä keskustelussa tulee tollanen aikaraja, että sen aikana pitää päättää. En sit tiedä, mitä tapahtuu, jos ei sano mitään, mutta ehkä nyt ei kokeilla ainakaan tarkoituksella. People, is this justice as you see it? Are you serious? Listen here, people. Is profligacy now a punishable offense in the free kingdom of Temeria, or are we in Nilfgaard? I piss off, freak! Or you'll have me to deal with. Think of the common folk, you're spoiling their fun! Well, freak he may be, but he speaks true. Debauchery's one of my favorite pastimes, but I don't want a noose placed around my neck for pursuing it. The soldier boy has paid us a visit or two, though we didn't have much fun. Away with you, Margot! Go back to your brothel! Home to go? Fine. But hear this, people. He sure liked to parade about, but his willy wouldn't come to attention. Ha! Stop the execution. Shut your trap. The singer's to hang and he will hang. This is a decent town. Whores and witches notwithstanding. Watch your words, guardsman. I don't know witches, but Margot's a decent woman. Shut it, all of you, or I'll not vouch for what I'll do. Thinks he's tough, showing off his balls. Don't fret, people. I've seen the rot on them. I'm warning you for the last time, Margot! You wouldn't hit a lady. You're no lady! They're lying anyway! He's toying with them! Okay, bestie. You freak! Kunnon perinteiseen nyrkkitappeluun. Tää on näköjään tehty tällaisena. VASD-nappulahakkauksia. No, se oli ilmeisesti siitä. Kyllä. No niin, ja sinne meni elfi. Mutta ehkä me keritään Zoltan ja... Hopps, väärä nappi.
mutta ehkä me keritään Zoltan ja Dandelion pelastamaan. Noin. Vielä varmasti kerran. Mitä me... No. Stay down. No ei vielä. Noin. Siihen malliin. Älä mene Zoltanin läpi. What's going on in here? Tää ei vaikuta kovin hyvältä. What the hell is going on here? I said, what the arse fuck is going on? I'd like to report. Out of my sight, Clover. A few plowing bandits and you can't even hang them. And you, stay calm. Hands off your sword. Our scaffold embraces speeches and hangings. Which will it be? The law's on our side. You have no right to hang them. Interesting. Because I'm the law in Flotsam. I take issue with that. Vernon Roach, officer of the king. Well, well. Blue stripes. The non-human hunters. Precisely. Anyone suspected of collaborating with the Scoia'tael falls under my jurisdiction. And Dandelion? What's he accused of? He burned down a watchtower. What's your jurisdiction say to that? I thought so. Is that true? It might have looked that way, but I swear it wasn't my fault. I'd rather give you a thief. Relax. I'm joking. I hate thieves. We can put on another show. Bloody and serious this time, mind you. Or we can come to an understanding. Meaning? Give me a minute, Witcher. Listen here. You may have heard rumors of the tragic events that transpired during the siege of Lavalette Castle. Sadly, they are true. King Foltest is dead. It's likely that Scoia'tael had a hand in this heinous murder. So you see, none of you can feel safe. That is why today, wagons with armaments will roll out into Flotsam streets. I hereby declare a state of emergency. Await orders. Prepare to fight. And ready yourselves to avenge your fallen king. Now disperse. Go to your homes! Dandelion and Zoltan are free. What about them? They'll not hang for now. Let's say I'm reconsidering their cases. The scaffold's no place for civil conversation. We'll talk at my home. Your friends are free for the time being, but they're not to leave town. Come after dusk. I'll be busy till then. There's one more thing. Welcome to Flotsam, Witcher. They were really going to hang us. I don't know. I didn't mean to torch that watchtower. Everything's all right, Dandelion. Let's get out of here. Oh, we owe. We owe you, Geralt. Thank you. Time to hit the tavern. Come on, Dandelion. You need a stiff drink. And while we're at it, I'll tell you an edifying tale of local hypocrisy that conceals lechery neath a veneer of courtesy. Except nothing can hide the stench. No niin, näin saatiin vanhat ystävämme pelastettua hirttämiseltä. Näille kahdelle ei käynyt ihan niin hyvin, mutta... Mutta kiskastaa saveä siihen. Ja... Mitäs meillä sitten? Then, okay, indecent proposal. Siellä olisi meidän questi, mutta eiköhän me varmaan tonne baariin skujahdeta, kuten kaikki muutkin. A notice board. Might find something interesting here. Joo. Näissä oli muistaakseni sivutehtäviä. Ja mä en usko, että me
tällä pelailulla hirveästi sivutehtäviin keskitytään. Eiköhän me vain keskitytään ihan tähän pääjuoneen. No sivutehtävät nyt ei mitään, ne on just mitä siinä luki, että rahan keruuta varten lähinnä. Won't even wag my tongue. What's out? Greetings. Okay. Welcome. Hello. Let's trade. Okay. Now mun ja nää on sun. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Okei, okay, eli tällä ei taida oikeesti